Joo. Hello. Tää on vähän tämmönen... Mun piti tehdä tää, mä rekordaan tämmöisessä livessä, mutta... Mulla nyt ei ole live päällä. Anyway. Aiheena on captionit. Kuinka tälleen saa simppelit. Mulla on taas open captionit. Ja sit mulla on mun liven puolella nykyään myös closed captionit. Porukka voi päättää sen. Haluuko ne pitää sen näkyvillä, joka lähinnä vaan tarkoittaa, että mä screenshotista kuvan kyllä näytän täältä, niin jos striimaajalla on ne päällä, näkyy tommonen pieni CC-nappula sitten siinä ruudulla. Et jos otetaan vaikka meidän oma sysmis täältä, niin jos hänellä olisi, niin tuossa näkyisi hänen se nappula siihen. Niin se vaan pystyy toklaamaan päälle. Tai jos haluaa laittaa tälleen, että on open captionit, ja kuten huomaatte, nämä toimii yllättävän hyvin, niin jopa suomen kielellä, mikä yllätti mut tosi paljon. Luulen, että nämä toimii vaan lähinnä englannilla. But if we change to English, it works quite well as well then, like you see. Meninkin sanomaan. Se ei ole mitenkään, ei selkeästi ole mitenkään paras, but it works usually. But it just makes the viewing experience better. Very nice. Okei, nyt se ei halua toimia englannin kielellä. Anyway. Mutta että me saadaan teille se, niin menette siitä, mikä löytyy siitä videon linkistä, tai tiedoista löytyy linkki tänne OBS-foorumeille. Menette sieltä linkistä, mikä löytyy videon tiedoista, menette tänne OBS:n foorumeille suoraan tästä, niin tää on tänne sitten download tallennet täältä. Otatte minkä haluan. Itellä on Windows PC, ja tietenkin jos teillä on Linux tai Mac, niin otatte teille oman. Mut mulla on Windows PC, niin otetaan Windows. Sitten pop-uppaa tommonen menu tohon noin. Sitten voitte päättää se mihin haluatte, mihin se menee. Sitten kun se on teillä asennettuna, mä en nyt toista halua lataa, koska kuitenkin mulla on se jo. Niin, no, mulla on täällä tää juttu, avaatte sen pari kertaa, se on niinku zip-tiedosto, avaatte pari kertaa, sitten kun tulee tää OBS plugins kansio, niin etitte missä teidän OBS on located teidän PC:llä, helposti löytyy kun tuolta tästä baarista, mulla nyt on tossa toi chatboxi, mutta mulla tulee tälleen kivasti täältä, niin helposti saa tästä properties ja open file location. Sitten vaan ottaa tuolta ton. Niin sit löytää tän tälleen tosi mukavasti. Mä tykkään käyttää tätä, koska mä en muista ikinä tätä kunnolla. Mutta sit vaan otat tän ja träkäätte tohon noin copy to OP Studio. Ja no mulla nyt on se, niin se sanoo, että hei, mulla on ne. Ja jos jostain syystä teille tulee, vaikka teille ei olisi tätä, niin ainakaan replace the file destination. Mä en kuitenkaan aio tehdä tätä nytten, sillä mulla on OBS päällä. Muistakaa, ennen kuin teette sen, sammuttakaa OBS. Ja että voitte sitten laittaa sen päälle. Wow. Wow. Joo. Tää on tää pois päältä. Niin kuten huomaatte, mulla on tämmönen pieni boksi täällä, miten tässä on tää, näkyy nää tekstitykset tulee. Cool. Teille ei välttämättä sitä heti näy, mutta te voitte mennä tonne docseihin, täältä pitäisi löytyä captions. Niin saatte tän dokin esillä. Ja tässä on toinen tapa, miten pääsee asetuksiin. Tuossa on tommonen pieni mutterin kuva siinä dokissa, niin saa vaan tän
toinen tapa, miten tänne pääsee, menee Toolseihin, ja tänne on pitänyt tuoda toi Cloud Closed Captions vaihtoehto saataville. Klikkaatte siitä auki. Tää tuo tämän periaatteessa saman boksin tähän, joka katsoo tätä, missä näkyy Recentti. Toi pitää laittaa päälle tietenkin, jos te haluatte, että se on päällä. Jos te haluatte ottaa se jossain vaiheessa pois, niin painatte vaan tosta noin, että se on pois. Ja tässä näkyy, mitä periaatteessa mun striimiin näkyisi, jos mulla olisi striimi päällä. Mutta seuraavana asetuksiin. Mä en tiedä, minkä takia täällä on uudelleen tää niin enabled, no, mutta kattokaa, että se on päällä. Tässä on 4 tabia, kuten huomaatte. Ensimmäisen kerran näistä teidän pitää valita teidän mikrofoni source, koska mä oletan, että te haluatte tehdä mikrofonista tulevan ne tekstitykset. Mulla on mun copy chat mikki, joka on periaatteessa mun GoXLR chat mikki. Mutta teillä se voi olla mikä tahansa, saattaa olla vaikka stream audio tracki tai mitä, mulla on paljon näitä audiosourceja, niin, tai mistä lähtee erillisiä audioita, niin, mutta valitsette sieltä, mikä on teillä se sama, miten esimerkiksi täällä näkyy mulla toi chat mikki pomppii tuolla, kun mä puhun, niin käytätte sitä. Ja sen jälkeen lähdetään tosta noin captions when, niin caption source is heard on stream. Mä suosittelen jättää tän tälleen, koska jos esim. Mitä mä oon tehnyt, jos mä vaihan toiseen skeneen, missä mun naamaa ei näy, ei oo kameraa, niin mun mikrofonikaan ei pääse läpi. Eli mun AFK-ruutu, mun aloitusruutu ja vastaavaa. Niin siinä ei tuu niitä tekstityksiä silloin. Koska periaatteessa ei nauhoita sitä sun ääntä niin sanotusti siinä aikana. Sitten voitte vaihtaa toi kielen tohon, mä en tiedä minkä takia tässä lukee English eikä language, mutta täällä on aika paljon, että se English US on ensimmäisenä, mutta mitä vois uskoa, että Suomi olisi niin tämmöisen englanninkielisellä listalla, niin se olisi tuolla, tää nyt on kyllä ihan sekaisin tää lista. Niin, että se olisi tuolla FN kohdalla, jossa täällä French, Filipino ja ne. Ei, se on S:n kohdalla, mutta silti se on täällä niinku Finnish, Finland, ei ole niinku Suomi. Mutta niin kelatkaa tänne, missä on S, ja siellä pitäisi löytyä sitten Ruotti yläpuolella, koska Suomi top Sweden, en mä tiedä. Anyway, huomatkaa, että teille poppaa tämmönen This language does not support native caption output to stream and recordings. Only open captions and transcript will work correctly. Okei, will work correctly. Tuossa ei kuitenkaan sano, että se ei toimi, koska mä luulen, että it works if it works. Näin mä tiedän. Jos te haluatte, että se vähän toi filterää teidän puhetta, niin tämä voi laittaa profanity filterin päälle. Sitten outputtu, niin se on alun perin tässä stream only. Jos te haluatte, että se on vaan stream onlyssa, niin jättää tohon noin. Jos te haluatte, että se on vaan local recordingissa, eli se open captions, niin sitten mä laitoin tuohon molemmille, koska mä haluan, että mulla on ne molemmat. Ihan vaan sen takia, koska mä en olettanut, että se oikeasti lähtee toimintaan. Ja mä en uskalla muokkaa mitään. Mä suosittelen ehkä pitää tuon lainin 3, ei tule liikaa riveä siihen. Toi functions, niin se heittää pisteitä aina sinne tänne väliin. Se on ihan fine jättää pois. Ja sitten, jos haluaa tekstityyliin mitä haluaa, niin mä pitää ton normal English like. Ja sitten just not recommended for Twitch, tohon ei tarvitse koskea. Se, että kuinka kauan te haluatte, että teidän tekstitykset on siinä ruudulla, niin voitte sitten tämän mukaan jakaa. Mä en välitä tästä transcriptista, voitte tutkia sitä itse, jos haluatte, mutta you do you. Sen jälkeen täällä on tää open captions. Niin te voitte... näitä voi olla useampia. Kova. Hei, mäkin opin tässä jotain uutta. Cool. Täällä pitäisi olla
valmiiksi, ja sitten se voi laittaa päälle pois. Se, että miten teidän pitää tehdä tyhjä tekstipalkki. Eli täältä ottaa tämän tekstipalkki tämmönen. Ja tähän ei tarvi mitään laittaa. Vähän jos haluaa alkaa säätää. Niin nyt. Kiitos. Jostain syystä voi valita täältä sen Ctrl E ja saa tämän boksin. Mä pahoittelen, että tää näyttää tämmöiseltä. Niin täältä pystyy vähän säätämään näitä. Mä suosittelen, että vedätte, että se eka tekee sille, että jotain tekstiä tohon noin. Sen jälkeen avaa tän Ctrl E:llä. Sitten Center, niin se pysyy tossa niinku keskellä. Sitten jättää ton niin muuten oikeastaan voi jättää tähän näin. Miten sen haluaa. Sitten menee tänne Propertieseihin. Ja täältä katsoo, että alignmentti on keskellä ja vertical alignmentti on kanssa keskellä. Näin. Ja sitten jos haluaa vaihtaa väriä ja laittaa taustavärin, niin fine. Mä oon just huomannut täällä, että keltainen vähän tummemmalla taustalla toimii yllättävän hyvin. Mulla nyt yleensä aina musta paita, niin se vähän toimii siinä, mutta se vähän myös poppaa irti tästä kaikesta muusta, kun tuossa on tosi sininen tuo alareuna. Mutta niin, se, että miten me saadaan tää sit toimintaan ton niin kaiken muun kanssa. Me pitää palata tänne. On tosta nyt uusi ja no nyt tänne tuli tää text gedei, se on tää. Sit voi vaan jättää tohon noin. Ja save. Nyt sen pitäisi lähteä toimintaan. Mun ymmärryksen mukaan melkein heti kättelyssä. Ja just sillä kun täällä on tää boksi täällä. Nyt se lähti. Siinä aina menee hetki, mutta koittaa ottaa hetki ja sitten höpöttelee just mikrofoniin, niin sitten se lähtee hyvin toimintaan. Se vähän, se toimii jotenkin. Mutta kuten täällä näette, niin se vähän toimii paremmin. Tää ei ole mikään paras, mutta tää on yllättävän hyvä ja mä oon yllättynyt, miten hyvin tää toimii täällä suomen kielellä. Ja mä huomasin vaan vahingossa, että se toimii myös tuolla yllättävän hyvin, niin kuin huomasin, että miten toimii ne closed captionit. Mutta tää on tämmönen pieni lisä, miten voi parantaa noita livejä. Suosittelen monille, koska varsinkin jos ei halua laittaa open captionia, voi laittaa sen closed captionin päälle. Ja vaikka laittaa se, että laittaa täältä tänne, että on toi tää päällä, mutta jos sä et laita mitään tätä sourcea, niin eipä sillä ole mitään merkitystä. Ja voidaan poistaa toi, nyt se ei toimi enää. Upii. Mutta joo, toivottavasti tykkäsitte, pistäkää peukku, jos haluatte jotain vähän tämmösiä. Tää nyt ei ole mikään superhyviä, ei tule mitään edittejä tehty, mutta jos tykkäätte tämmöisestä, pistäkää peukku, pistäkää kanavatilaukseen. Kertokaa kommenteissa vaikka teidän lempiväri tai jotain. Mä tiedän. Mutta joo. Kiitos ja